Edellisestä kerrasta on niin paljon aikaa, että mulla on vähän omituinen olo. Mulla on ollut ihan todella ikävä videoiden tekemistä ja sitä ei niin kuin, en mä ehkä edes tajunnut, että kuinka siitä oli tavallaan tullut niin vaan osa mun elämää, että nyt sitten kun sitä ei ole pystynyt tekemään, niin se johtuu enimmäkseen ihan vaan siitä, että mulla on ollut kiire ja mua on väsyttänyt. Mun tarvittiin silityslauta, koska ja mä yritin järjestellä tähän niinku itselleni sellaisen oman sellaisen videofilmausalueen, mutta joka niinku ei olisi mun meikkipöytä, toki nää on ihan vierekkäin, mut sit mä jouduin just äsken raahaamaan niin valtavan kasan tavaraa tähän näin. Mitä tuolla on? Ihan vaan käsittämättömästi, koska mä teen silleen intuitiolla luovuuden puuskassa, niin en mä tiedä mitä mä tarkalleen ottaen haluan ja tarvitsen. Laitoin eilen illalla itse ruskettava ja naureskelin suihkussa äsken, kuinka tummilta mun kädet näyttää verrattuna kaikkeen muuhun. Toisaalta kädet kuluu kaikista nopeiten, joten ehkä on tavallaan ihan kivakin aloittaa vähän tummemmalla. Mä hikoiluttaa, koska mä oon litkinut kahvia koko aamun. Tämä on mun toinen kupillinen, tai kuppi on melkein mun pään kokoinen. Mä haluan tehdä semmosen oikein niin kuin heavy duty makeup. Aloitan Makeup Foreverin smoothing primerilla. Mä olisin laittanut tähän Mäkin Stroke Creamin alle, mutta olen hävittänyt sen pöydälleni. Stroke Creamin tilalle Kixin Illuminator. Tää on ollut mulla aivan liian kauan. Se on varmaan pilaantunutta. Ei haise eikä näytä mitenkään hassulla. Minä käytän kasvojen keskiosaan. Mä haluan olla tänään sileä, mutta hehkuva. Superhehkuva näköjään. Kuten näkyy, tässä on tosi paljon shimmeriä, joten sen takia meikki voi tehdä olla hyvä. Eikä tätä varmastikaan ole tarkoitettukaan niin kuin silleen levitettäväksi primerin tavoin naamalla, mutta try and stop me, huh? Try and stop me, yeah? Okei, mulla on tässä kaksi meikkivöidettä, joista meinasin valita Studio Fix Fluid ja Mäkin Pro Longwear Nourishing Waterproof. Mennään tällä Pro Longwear Nourishingilla, koska olen ruskeutukseni ensimmäistä päivää tässä menossa ja tää on NC30. Normaalisti mä aloittaisin levittävää meikkivöidettä niinku tyyli, et pisteet tohon ja nenälle ja näin. Meinasin tosiaan sitä peitevoidetta laittaa, kun tein sellaista full on meikkiä, sellaista niinku Drag Queens Gonna Be Jealous. Siihen tulee tosiaan se vähän vaaleampi peitevoide. Ja Beauty Blenderillä laitan vähän eye primeria. Tää on Muffen Eye Prime. Makeup Foreverin, eli Muffen. Anastasian Deep Brow Pomade sävyyssä Taupe. Tää on joku Coastal Scentsin sivellin, joka on mun mielestä liian paksu kulmakarvan piirtämiseen. Ja sitten jotenkin tai just niinku, siihen ei kunnolla tartu toi väri. Ja sitten vetelen täällä alapuolella. Piirrän sinne sen alaviivan. Mutta en tee tohon viivaa. Paitsi tähän kohtaan, koska siinä mulla on arpi, siinä ei kasva karvaa. Ja Ois sä löpöpö. Vähän häivytän sitä alkupäätä, ettei siihen jää viivaa näkyviin. Sitten mä teen toisen puolen. Mäkin Paint Pot sävyssä Soft Ochre. Ja laitan tätä vähän tuohon luomellekin, että mä niin kuin neutraloin sitä. Tuo Muffen Eye Prime on muuten tosi kiva. Mutta sehän ei. Se on niin väritön, niin mä tykkään siitä, että mä saan sinne sellaisen neutraalin vaalean pohjan. No oikeastaan mä olisin voinut pohjustaa tällä Soft Ochrella. Lyömiärejä. Mulla on tämmönen Luxe Pearl Fusion Shadow Collective Chic. Pikku paletti täällä. Kentältä meiltä löytyy tämä sellaisessa matka setissä.
Joo. Kentältä, eli olen Mäkillä töissä tuolla Helsinki-Vantaan lentokentällä. Aloitan tällä kaikkein vaaleimmalla sävyllä. Mä kyllä haluan siihen nyksin jompokyvän alle. Nyksiähän myydään nykyään täällä Helsingissä, ainakin Kampin Anttilassa. Mutta se on niin hullun hintaista, että ei tää mieli ostaa. Ajattelee joku jumbokynä. Muistan, okei, tietysti hintatasokin on noussut siitä, kun mä 5-6 vuotta sitten aloin katsoa YouTube-videoita ja kaikki käytti nyksin milkkikynää, eli tätä. Mutta se oli joku $3, ehkä 4 jossain nettikaupoissa. Mut se on mitä yli 10 €. That's just not right. Niin, että Anttila saa ihan rauhassa pitää nyksinsä. Jos minulle tulee nykstarpeita, tulee hyvin pian, niin mä tilaan ulkomailta. Oikeesti. Vaikka siis ymmärrän, että toki siihen tulee, kun Suomessa myydään, niin kaikenlaisia lisäkuluja. Se ei ollut mun mielestä tarpeeksi kirkas ja vaalea. Tää kulmakarvan skarppaus. Mut silti hei, 3-kertainen hinta. Get out of here. Mennään tänne kaikista vaaleimpaan sävyyn, joka kimaltelee kauniisti. Keskisävy, joka kimaltelee vielä kauniimmin. Ulala. Nice. Ja tummin sävy. Ja ulkonokkaan. Laitan vähän tätä tänne alaripsirajan puolelle, mutta mulla on kyllä periaatteessa muita suunnitelmia tehtynä sinne. Naked 2 ja pikkuisen foxia, eli tommonen vaalea mattasävy. Ihan vaan kevyet sipaisut. Kulmaluulle, jotta blendaaminen on kohta helpompaa. Sitten Booty Call, joka on sit helmiäissävy. Oh, Naked Smokey. Mä en oo vielä edes ehtinyt nähdä sitä livenä, tai siis, että mä olisin... Hei, mä voin mennä huomenna katsoa. Mä en oikein tiedä, kun en mulla ole tällä hetkellä rahaa siihen, että haluuks mä sit kiusata itteeni käymällä katsomassa sitä. Mitä jos mä vaikka menisin katsomaan sitä, ja sit mä olisinkin silleen, joo, en mä halua. It's not that special. Yeah, right. Ihan jo vähän niinku keräilyaspektista. Mulla on kuitenkin ollut kaikki muut naked paletit. Tai niinku, ei niitä pikkusia. Mulla on vaan ne, joo, main launches. Ja mäkin wedge luomiväri, jota käytän vähän kaikkeen. Jokaiseen luukkiin melkein. No ei nyt ihan. Melkein. Tämän kanssa seuraillen kevyesti niinku kulmakarvan kaarta. Eli silloin tuohon tulee niinku korkein kohta. Kyllä sanoin tuossa aikaisemmin, mulla on ollut aika kiire, joka johtuu siitä, että otin osaa bodypaintin kisaan. Se kiire toki tuli vasta niinku silleen aika myöhäisessä vaiheessa. Tämä on kestänyt ehkä 1,5 kuukautta. Se oli semmoinen, oh well, let's go. Mä oon loppujen lopuksi tosi tyytyväinen siihen mun työhön, vaikka toki siitä huomaa, että ei se nyt vielä mikään superhieno ole silleen niin kuin jos vertaa. Mutta oikeasti kaiken pahan alku ja juuri on verrata itseään muihin. En mä nyt vielä mikään maailmanluokan bodypainttaja ole, mutta että jostain se pitää aloittaa. Ja kävin hakemassa kisakokemusta ja ehkä ensin... No, just a second. Corduroy? Niin, ensi vuonna voi sitten sijoittua paremmin. Nyt olin muistaakseni 9. Which is totally fine. Ja nyt tällä hetkellä, toivottavasti mä ehdin huomenna ennen töitä käydä katsomassa tuolla Lasipalatsilla vielä Riinalainen näyttelyn bodypaint-aiheeseen. Wow, Wonder Woman Project. Koska se on, olisiko se ollut sunnuntaihin asti vielä nähtävissä. Ja... Mikä päivä tänään? Perjantai. Ja mulla on kiire. Mä haluan nähdä sen.
menen huomenna. Päätän sen, joten menen. Plus mulla on back to mäkättävää. Eli mäkin systeemi, jossa 6 tyhjää tuotetta voi vaihtaa uuteen huolipunaan ja sitten ne kierrätetään ne tyhjät pakkaukset. Olen käyttänyt meikki, itse asiassa mulla on 7. Olen käyttänyt meikkivoiteita loppuun. Mun Painterly Paint Pot loppui. Prolonger peiteaine. Tähän muuta siellä oli. Siellä oli joku huulipuna. No. Yes. Mä oon aika varma, että mä palautin jo mun Creme de Nude huulipunan, jonka käytin. Ja loppuun myöskin. Siitä on tosi paljon aikaa. Oon mä varmasti palauttanut siihen. Toisaalta sitten taas 6 tyhjän pakkauksen keräämiseen menee vähän aikaa. Erityisesti mun meikkikokoelmalla. Laitan vähän lisää tätä tänne näin. I could use this wet. Where's my Fix Plus? Fix Plus. Ja pysyttelen vähän niinku täällä kulmassa, että ihan vaan, että jos se vaikka lähtis kovettumaan. Mutta. How's it looking like now? Vähän enemmän tuli sitä hohdetta siihen. Kyllä se aika hyvin hohteli jo ennen Fix Plussaakin. Ja sitten haluan tummentaa vielä tällä Busted-sävyllä. Täältä Naked 2 paletista. Ehkä mun pitää antaa ton hetki kuivahtaa ennen kuin mä siirryn siihen. Otetaan alaripsirajakäsittely. Pearl Glide. Nää on mun lempparikyniä, koska niissä on glitteriä. Okay, that was kind of scary. Tämä on sävy Undercurrent. Vihreä. Ja aion laittaa sitä koko tuohon asti. Kevyesti häivyttäen tonne. Smudging. Urban Decay -luomipäri. Se oli se Busted. Muotoilen sillä ihan kunnon tollasen kulman tonne ulkonurkkaan ja nostan tota omaa silmän muotoa sillä. Niin, bodypaintissa. Joo. Ja sitten on tehnyt myös ihan kevyesti meikkikeikkaa. Ja kevyesti, eli siis ihan vähän varmaan pikkusen. What else? Eikä sit oikeastaan muuta. Siis tää on pitänyt. Se, että lentokentällä työt alkaa niin kuin tyyliin 4.30 ja kestää jonnekin 22.30 asti. Ja että joutuu heräämään tyyliin vähän 2 jälkeen, koska mun toki pitää meikata töihin hyvin paljon yleensä. Se vähän niin kuin vie ihmiseltä voimat. Ja sitten jos, tai niin kuin, että ensin mä olin silleen täysin työkeskitteinen. Ja sit mä niin kuin väsyin toki. Silleen, että tarvii olla muutakin elämää. Ja sit mä aloin lisätä sitä muutakin elämää, ja sit mä väsyin vielä enemmän. Koska ei vaan niin kuin energia riitä ihan kaikkeen. Keho tarvii vaan yksinkertaisesti lepoa. Sit mä yleensä tuun töistä kotiin. Katon tällä hetkellä mun lempariohjelmi on The Voice. Olikohan se nyt 9. kausi, mikä heillä on menossa. Project Runway, en edes muista mikä kausi. Ja sitten oli joku, no Scandal, ja kattelin taas. Että niinku katon yleensä jonkun TV-ohjelman. Ja sit mä nukkumaan. Ja sit mä tiedän, että niinku liikunta varmaan auttais just jaksamaan enemmän. Mut sit mä en niinku jaksa lähteä mihinkään liikkumaan. Sit mä lisään vielä pikkusen mustaa. Musta on aivan ihana olla mäkillä töissä, mut sit toi lentokentän työrytmi vie musta kaiken toistaiseksi. Katsotaan, saadaanko siihen jotain parannuksia aikaan. Sitten mä laitan tonne alaripsirajalle tällaista mineraaliluomiväriä Smudgy Green. Ylällä! Weekend has sparkles. Like what? Wow. Love it.
Mä käyn niistä nenää, etin mun kauneusmessulta ostamat tekoripset. Ja sit palaan jatkamaan tämän loppuun. Ja tyhjennän muistikorttia. Laitan vähän Nivean lip butteria. Mä oon tällä hetkellä lievästi pakkomielteisesti käyttänyt tätä näin. Rajailin täällä ihan päin hankia, joten miksään sen mun mustaan luomin väriin, niin kukaan ei tiedä. Tuli jotenkin ihan eri asenteella takas tähän. Tähän mä luin uutisista samalla, kun mä auttelin, että toi menis toi tyhjennis toi muistikortti, tai siis että Riksen taivuttimet löydy kuu. Otan tämän Studio Conceal and Correct Duon. Tosin minun lemppärini. Ja tällä hetkellä tää on liian vaaleakin tää kyseinen duo, joka mulla on. Mutta siis tykkään siitä MACin Prep and Prime Bright Forecast Highlighter -kynästä oikeastaan enemmän. Mutta tuota nyt kuitenkin tuohon tummimpaan kohtaan. Kuinkahan villit korostukset ja varjostukset mä haluaisin tänne? Let's paint it! Otetaan NV15. No okei, vähän NV2kin sekaan. It's just so light. Ihan pikkusen. Mä en tiedä, onko tässä näkynyt aikaisemmin. Mulla on töyhtö, mutta leikattiin semmonen patti pois siitä. Toivottavasti se ei ole häirinyt ketään tässä videon aikana, että mikä töyhtö siellä on. Ja piirrän naamalle. Beauty Blender. Apua. Mä näytän siitä, niin kuin mä olisin tekemässä Halloween-tutoriaalia. Jotain pelottavaa maskia. Joudun laittamaan aika vahvasti puuteria tähän alle, koska muuten tää vahva alaväri täältä siirtyy tänne näin. Toisin sanoen mä käytännössä teen siitä puuterilla niin kuivan, että se ei enää tartu siihen. Muuten en varsinaisesti harrasta puuterin jarruttelua. Jarruthan on itse asiassa ne, jotka laitetaan, että jos niin kun on pelkaa siitä, että luomiväriä tipahtaa sinne alle. Leipomista. Sitä en harrasta erityisen paljon. Mielestäni oikein se Iltalehdessä, missä oli, puhuttiin siitä, että kun se oli tosiaan, siis se oli todellakin leipomista. Siinä oli jotain niin kuin sellaista, mitä ei mun mielestä leipomiseen baking or cooking kuulu. Siis se kuulosti tosi mössyseltä hommalta. Jotain setting sprayta johonkin väliin. Nyt mä siis vaan laitan paksun kerroksen. No itse asiassa, yes, now, right now I'm cooking, baking. Koska mä laitan tosi paljon puuteria, annan sen imeytyä vähän aikaa. Ja sitten pyyhkäsen sitä pois. MACin Medium Plus Sheer Mystery Powder. We Care Iconin Bronzer Natural Glow. Aurinkopuutari Sunwear Bronzer. Oh, Perfect Tan. Se on tämän sävyn nimi. Sekoittelen näitä molempia yhteen. Makeup Storen Smoke luomiväri. Varsinaisesti varjostamiseen. Vähänkö toi tuntuu kyllä epämiellyttävältä, toi kauhea puutarikasa tossa silmän alla. Pakko saada se pois sieltä.
Mä en osannut valkata, että mitä poskipunaa mä haluaisin, jota mulla on tosi joku 4-7 vaihtoehto. Otetaan mäkin Petal Power. Nätti vaaleanpunainen, jossa on vahva kultaus. Kokeillaan nyt sitten tätä Real Techniquesin poskipunaisen välintä tähän poskipunaan. Ei. Siirrymme kissan tassuun, eli MAC 137. Uusin MAC hankin, no ei se kyllä enää. Gold, pink, gold. Gold. Mä haluan siihen päälle vielä tätä Uplifting Mineralized Blushia, jossa on A Ton of Shimmer, Glimmer, Glitter, Glow. Laitan tän vähän tänne niin kuin poskiluun päälle. Ja vähän Fix Plussaa päälle. Okei, vähän enemmän. MACin Hot and Naughty ripsiväri. Täällä on siis yksi harja. Ja sama harja, mutta siinä on enemmän tavaraa. Tää on vedenkestävänä, tää on Hot and Naughty ripsiväri mulla. Pitää taivutukset, pysyy paikallaan. Ostin 2 tekarit kauneusmessilta, Grimasilta siis. Ulala. Nää on numero 133. Taidan laittaa ne tänään, koska nämä numero 114 on vaan super duper pitkät. Duo on mustaa, jota tykkään nykyään käyttää, koska sit mun ei tarvi enää meihän niinku myöhemmin rajata siitä päältä mustalla rajausvälillä. Ooh, these are good! Pehmeä nauha. Tosin sit kun kiskasin irti sieltä, niin sit se menee silleen. Yleensä mä nykyään laitan ripsivärin ja tekoripsit aina vasta työmatkalla. Silleen, että vaikka mulla olisi kuin paljon aikaa, niin jotenkin mä en vaan koskaan ehdi ripsivärin saakka. Nämä oli nyt siis numero 133. I need more of these. Ei siinä mitään, että mulla on esim. Kylppärin kaapissa tälläkin hetkellä jotkut 14 eri tekoripset. I need more of these. Laitan vähän sen sellaista jotain vaaleita kultaa, eli Half Baked Tart Naked 2 ihan tuohon keskelle, koska nyt se on niin tumma, että sieltä voisi niinku pikkusen jotakin pilkahtaa. MACin InSync Huulten rajauskynä. Poistan vähän tuota huulirasvaa käden selkään. Jei. Tom Fordin huulipuna sävy on 12 Nude Vanille. Nude Vanille. No siis onhan se vähän liian nude. But you know what? I'm just gonna go with this. Toisinaan on ihan hyvä olla tosi ruskea iho ja tosi nudet huulet. Niin ne varmaan siellä kesän Geordie Shore. Sielläkin ajattelee. Hei, tällaista tänään. Huomenna jotain muuta. Meinasin laittaa vielä hiustenpidennykset. Mulla on siis Hius Extra Heinilän blondit pidennykset, mutta sit tässä tulee ehkä vähän liian aikuisviihde. Kiva, jos viihdyit videon parissa. Nähdään taas. Moi moi. Mua.